Keitilleen harmi tässä, hei. Luulit, että menit katsomaan hiiriarvostelua. Mutta se olikin minä. No, ei kai. Mennään silti katsomaan hiirtä. Ja sellaista hiirtä, jolla sinäkin saa pillua. Respawn. The official gaming breakout. Rakkaat Respawnin katselijat, kuuntelijat. Tervetuloa laitearvostelun pariin. Tänään arvostellaan Rokkatin Kone XP pelihiiri. Ja tältä se näyttää. Täällä on Phantomplex kaapeli. No ei, tämä on leivän vaan. Tämä olisi se arviotuote. Tämä voisi olla siitä päättäjille. Rokkatin Kone XP on uusi hiiri kaikille teille pelaajille, joka on vankkaa konemuotoilua ja on aivan saatanan hyvä hiiri muuten. Kämmenlepää, rystyote, peukkuote, sormiote ja perus lättä onnistuu tällä mainiosti. Siinä on värejä, 3D-värejä. Siinä on värejä ja 3D-värejä. Avataan ikoninen Kone XP. Rokkatin Kone XP hiiressä on sitä, mitä kaikki haluaa. Kevyisyyttä, ihania naksahtelevia nappeja. Niitä on 15 eri nappia. Hiirinapista löytyy myös sivuaskeleet, joka on erittäin käytännöllinen. Lisäsiipi peukaloille, missä on peukalon on mukava levätä. Ja sieltä löytyy myös nappi siitäkin. Mutta nyt te kysytte. Minun peukaloni on raskas ja se painaa sitä koko ajan. Ei muuten paina. Se on yllättävän hyvin tasapainoitettu. No mikä nappi se on sitten on? No se on Easy Shift Plus. Eli tämän kun napin painaa pohjaan, niin sillä voi kombottaa kaikkia muita näppäimiä. Että periaatteessa tässä laitteessa on yli 25 nappia. Tai jos näppäimistö on rikki, niin kyllä tällä vovituskin onnistuu vallan mainiosti. Nappaimia voi painaa 100 miljoonaa kertaa, 50 miljoonaa kertaa kumpaistakin hiiren korvaa. Rullista en tiedä kuinka kauan se rullaa, mutta luulisin sen rullaavan näin arvokkaalla hiirellä useamman kerran kuin se rullaa, se vaan rullaa ja rullaa. Ja se on nimetty 4D-rullaksi, koska se menee jokaiseen suuntaan ja on äärimmäisen miellyttävä. Mutta kun sitä painaa, se ei ole jäykkä. Kun sivunäppäimiä kilkuttelee, se ei myöskään tule virhepainalluksia hiirestä, koska se on hieman verran jäykempi kuin naksahdukset. Täältä me huomaamme jopa 4 nappulaa. Ne voi kaikki määrittää, miksi haluat. Fortnite, Pornhub ja vauva.fi ja äitille soitto nopeasti Skypen kautta. Tai mitä ikinä haluakaan laittaa. Täältä löytyy plus- ja miinusnäppäimet. Ne voivat kaikki konfiguroida. Itse asiassa kaikki nämä napit voi konfiguroida mieleiseksi. Mutta minä olen näihin laittanut DPI-vaihtimet, mikä on jännää, koska yleensä DPI-vaihtimet on täällä. Tästä voidaan mennä suoraan hitaimmalle ja toisesta suoraan nopeammalle. Kätevää. On muuten äärimmäisen kätevää. Rokkat Kone XP:n valaisu on uusinta uutta. Puhutaan 3D-valaistuksesta. Mutta siellä on sellaiset raidat, mitkä sitten väreilevät ja aaltoilevat. Ja niitä voi säätää mielesi mukaan Rokkat Swarm-ohjelmisto. RGBA-valoissa on 16,8 miljoonaa erilaista vaihtoehtoa juuri sinun sävyllesi. Oma henkilökohtainen suosikkini värimaailman väreistä on ihon väri, jolloin hiiri muuttuu lähes näkymättömäksi. Silloin joku voi sanoa, onko tuo taikuutta? No, lähes tulkoon. Ei sentään, se on teknologia. Kun hiiren kääntää toiselle puolelle, huomataan sensori, joka on 19 000 dpi:n pulun silmä. No ei vaisinkaan, se on pöllön silmä, eli all-eye sensor. Äärimmäisen tarkkaa näkyvyyttä ja tarkkuutta. Tällä ammut vihollista päähän. Kaukaakin. Jos olet hyvä, mutta jos on paska, niin meitä vittu se ei. Miksi tämä nimi on Kone? Miksi Rokkatilla on aivo? Miksi Rokkatilla on työn?
mistä nämä suomenkieliset herjaavat nimet tulevat? No sehän tulee siitä, että saksalainen rokkat on äärimmäisen kietoutunut ja kiehtoutunut suomalaisesta kulttuurista. Ja he ovat tällaisen origin storyn joskus sepittäneet, että vuonna 2005 Suomeen, Lappiin, iski meteoriitti, josta vapautui voimakasta alkuainetta nimeltä Aimo. Ja tämä Aimo on tässä hiiren sisällä ja kaikissa muissakin rokkatin tuotteissa, josta rokkatin tuotteet saavat sen voiman. Kyseessä on siitä folkloreisiin heidän itse sepittämänsä tarina. Mutta vai onko? Rokkat Kone XP:n johto on 1,8 metrin Phantom Flex. On monia hiiriä, joista johdosta sanotaan, että se on untangle. Se ei mene solmuun. Vitut, ne menee kaikki solmuun. Ne on ihan perseestä. Mutta tämä on oikeasti todella kevyt. Tulee mieleen ihan ajat, kun minä pienenä tyttönä vielä rukilla kehräsin villaa. Yhtä kevyt ja pehmeä. Voisi melkein kuvitella, että olisi lammaton, mutta vaikka ei olekaan. Rokkatin miespuolen lätkät ovat lämpökäsitettyä PTFE-materiaalialiusuvat. Todella hyvin. Hiiri sisältää myös optiset titan kytkimet. Todella hyvät. Rokkat Kone XP:n paino on vain 100 grammaa. Se on liian painava, koska ultraveitit painaa paljon vähemmän. No mitä vittua sitten? Tämä on 100 grammaa ja se on ainakin tällaiselle kipparikallelle aivan kevyttä kauraa. Salille siitä, vitun riukupaska. Kannattaako tämmöinen Kone XP sitten ostaa? Kannattaa, sillä se ei oikeastaan lompakkoa kurita kuin noin satkun verran. Ja tässä on äärimmäisen hyvä pelihiiri. Menee minulla ainakin käyttöön ja käyttöön. Kiitos. Keitelen Harvi tässä taas. Hei, sellainen oli hiiri. Saitko sinäkin jo pillua? Minä sain. Nyt minä lähden moottoripyöräilemään. Kriii.